No niin, tervetuloa uuden video pari tänään. Pelataan Finniskotteke-simulaattoria. Tässä näköjään valittaa tuossa operostetaan. Mutta nyt viimeis tätä Juhan kauppaa. Niin nyt pitkän ajan jälkeen mä sain vihdoinkin sen turbon itselleni. Ja tänään me laittaa siihen pappatunturiin sen turbo paikalle. Ja lähdetään vähän kattoo, että mitä sillä voi tehdä. Eka tuolta me laitetaan lataa peli. Sovet at home. Tänään se mönkkärivideo oli kyllä vähän huono, kun siitä kävin näkynyt ne. Se oli vähän huono. Kun se oli niin lyhyt ja kaikkea, mutta oho. Vittiä. Hitto tää on niinku. Oho! Noniin, tässä on tää turbo. Sitten mennään asentamaan tämä turbo pappatunturiin. Ainakin jotenkin, kun tässä nyt on, tässä lukee, että rakenna. Niin pitääköhän se jotenkin tässä sitten laittaa kiinni. Ota moottori. Kuten moottorikin voi ottaa tällä. Oho, ai. Noin. Rakenna. Ei siinä vieläkään tuu sitä. Jotenkin se pitää se turpa saada myös siihen sillä niinku mukaan. Oi vitti. Rakenna. Ei. Miksi se ei halua kiinnittää sitä turpaa tuohon moottoriin? Miksi muu? Mulla on vähän tapahtunut sellaista kaikenlaista tässä nyt. Miksi tässä ei nyt näy sitä turboa? Voiko tätä turboa laittaa enää tähän kiinni? Kyllä tässä mun mielestä pitäisi pystyttää turbo laittaa kiinni. No, nyt jos tätä. Sitten kun tämä muutenkin lagittaa niin paljon. Mulla oikeesti jotenkin hermottaisin kirjalla, kun siis me tapahtui silleen, että kun me oltiin viemässä kaljoja, niin sitten yhtäkkiä kaikki kaljat lentää. Niinku ihan yhtäkkiä. Joo. Hitto, miksi tämä ei nyt toimi? Ottakaapa tosiaan hetki, koska mä käyn nopea katsomassa tuolta YouTubesta, että miten se sitten toimii. Joo, ottako hetki. Vittu kun täältä ei enää löydy sitä. Noin. No. Tuolta videot. Kato se video. Nyt jotenkin tälleen. Noin. Ei. Vittu. Vittu elää tipu sinne pöydälle. Noin. Niin, miksi se ei nyt tule näkymään sitä vitu reseptiä? Niin, mä alkaa pikkuhiljaa vituttamaan. Tuossa se turbo on! Niinku mikä vamma? Tai itse asiassa oikeesti sen turbon pitäisi niinku tulla missä se turbo tässä hävisi? Turbon pitäisi tulla tuohon. Nytte! Mopon turbomoottori! Oi. Nyt on komia! Nyt on kuule komia! Sitä vielä sais kiinni tähän Noniin. Eiköhän lähetä pojat testaamaan. Miten tää käynnistyy?
Oikein suhahtaa vielä toi. Oi vittu, lähtee jalalta. Tässä on jalka vielä alhaalla ja lähtee liikkeelle. Lähdetään testaamaan. Ui vittu, tää käy ympäri! Mitä vittuja? Tää käy yhtäkkiä ympäri. Mitä hemmettiä? Hitto on vissiin vähän raju. Venä, mitä se on? Tää lähtee ihan oikeesti jalalta, Venä. Kattokaa. Vittu tää lähtee. Kattokaa. Nyt se on jalalla. En mä tiedä näettekö. Kattokaa, nyt se on jalalla. Se on jalalla. Vitti! Ei tää Seppo nyt puukas tähän, noni. Se on jalalla, niinku näette. Sitten mennään siihen kyytiin. Pannaan kaasupohjaa. Oi vittu, tää lähtee kyllä. Oh no, oi perhana! Nyt on muuten kova vehe. Vittu, tää lähtee niinku nappihoususta. Lähetään tohon vielä tohon. Tää keulii! Hitto tää kekettää. Nyt muuten menee Seppo keula pystyssä. Oho! Nyt on muuten raju vehe. Nyt on muuten raju. En oo ikinä nähnyt pappatunturia keulia. Nyt on muuten raju. Kato siitä. Oi paskaa, myrskyn takia pitää tarkistaa toimiiko sähköt vielä. Vitut, meidän mitä sähköjä tarvii katella. Kato, kun meillä on tällainen. Varmaan myrkkyä. Mitäpä tarkistaa toimiiko Aiku, nyt mä taisin mitä oho. Nyt lähtee pappatunturin keula pystyssä. Nyt on niinku niin hyvä. Ajatus hetki tässä tällä pappatunturilla. Oi, nyt vetää keula pystyssä. Vetää muuten keula pystyssä. Vittu tää keulii. Nyt mennään pappatunturin oi, nyt lähti taas tämä. Hitto tää on hauska tää pappatunturi. Lähteekö tää jalalta kuinka kovasti? Kyllä tää lähtee jalaltakin aika kovaa. Oho! Mikä triksotti. Pääsitään ojasta pois. No! Ui hitto, tää lähtee taas vetämään tää pappatunturi. Eikö ajeta tämä kotiin? Yksi syy, miksi nää mun videot tänään on lyhyitä, kun en mä tiedä, mun pitää vähän lisää saada tallennustila tälle mun ekalle levylle, kun se... Eiku hetkonen. Tallentuu nää videot sille toiselle levylle. Eiku en mä tiedä. Vittu tää keuli. Oi. Nyt se meni ympäri. Onni. Menikö kaikki ilo? Oho. Ei mitä? Oho! Ei nyt oikeesti tapahtu taas. Mä rikon koko tän pelin. Varmaa myrskyltä. Mitäpä tarkistaa toimiko sähköt vielä. Ui. Vihkosko tää... Varmaa myrskyltä. Tää keulii, kekettää, on tällä offroadi vehe. Tosiaan tää on siis testi sobe, että tää ei oo sitä mitä tulla aina pelaamaan. Okei. No eiköhän tää video ollut tässä. Kiitos kun katsoit videon. Muista tilata kanava ja laittaa kello soimaan. Eiköhän seuraava videon pari tulee joskus muulla. Se on moro.